Se tuijottaa vitriinistä, ehdottaa treffejä. Tekisi mieli sanoa ei. Onhan jäänyt paljon muutakin tekemättä. Ystävien kanssa teehetket, tilannepäivitys. Mosaiikkikurssi. Äidin luokse matkustaminen. Otan työmatkalta kioskilta kahvin. Maistuu pahvikannelle. Kotona katselen sarjaa liian pieneltä ruudulta. Toivon, ettei kukaan soita. Ystävä lähettää viestin. Ajattelen, että vastaan siihen kohta. Kohta muuttuu tunneiksi, päiviksi. Pitäisi kiittää vanhaa ystävää olemassaolostaan, antaa kukkia. Päivät muuttuvat viikoiksi, lopulta vuosiksi. Toivottavasti tietää sanomattakin. Vasta keskiviikkona saan tehtyä viikon ainoan järkevän asian. Luultavasti sekin liittyy laskujen maksamiseen, sillä onhan elämä laskujen maksamista. Ja ihmiset luulevat, etten välitä heistä. Olen töykeä, kun en pidä yhteyttä ja vastaa samana päivänä. Tai edes samana vuonna. Mutta kun elämä on laskujen maksamista, pahvikannemakuisia kahveja ja liian pieniä vaatteita. Kuka osti taas munkin?